torstai-iltaan mennään Kiuruveden iskelmäviikon iskelmäareenan liepeillä ja parhaillaan A.A.L.O. Rytmiorkesteri tuolla omia hittisettejään paukuttaa kuultavaksi, mutta niitä hittejä varmasti on luvassa tässä illan viimeisenkin areenan esiintyjän toimesta Kake Randeliin. Tervetuloa Kiuruveelle. Kiitos, kiitos. Eiköhän niitä hittiä tule. Niitä on jokunen vuosien varrella tullut tehtyä. Joo, 40 vuotta tässä niinku tahkottuu, tai yli 40 vuotta, niin kai sinne mahtuu jokunen hittikin. Minkälaisilla ajatuksilla sinä aina iltaa kohden ohjelman kasaat, että mitä siellä pitää olla ja mitä voisi vähän ottaa sitten harvemmin kuulusta osastosta? No kyllä, tietysti siellä on ne biisit, mitkä täytyy soittaa sen takia, koska ne on niitä semmoisia biisiä, mitkä porukat on oppinut kuuntelemaan ja on laulannut niitä mukana ja muuta. Okei, tietysti töitä on nyt niin paljon ollut, että ei tässä hirveän paljon keritty yhdessä olemaan bändin kanssa, että se aina vaatii sen tietyn ajan sitten, jos jotain treenataan ja muuta. Varmaan moni on jo tiettyjen kappaleiden myötä kasvanut lapsesta aikuisuuteen, että siellä jo muutama sukupolvi saattaa muutaman kappaleen myötä olla olemassa. Eiköhän sillä 4 sukupolvea kohta ole, niin se on kaikki nuoremmatkin ja pienemmät niin osaa ne biisit ja laulaa mukana tuossa, mikä on hienointa. Mistä se voisi johtua, että näitä tämmöisiä kappaleita on sinun uralle sitten sattunut niin monta, että ne on paikkansa sydämissä löytäneet? No en mä tiedä, siihen aikaan kun tehtiin Fatserilla tehtiin niitä juttuja, niin tietysti siellä oli sanottajat. Sanottajat oli sellaisia, jotka teki hyviä tekstityksiä. Ja sitten tietysti sävellyspuolet, niin siellä oli ihan Suomen huippuja. Että kai se sieltä kumpuaa. Ja sitten tietysti se, että yleensä noi asiat on tullut kanavoitunut aina sitten jonkun henkilön persoonallisuuteen ja muuta, niin se on kai se sieltä sitten kumpuu. Varmaan Kirjekotiin ja Tarja on ainakin semmoisia ja monta muutakin, että ne illan mittaan kyllä toivotaan ainakin iso ääne, jos niitä ei ole kerennyt vielä jo soittaa. Joo, kyllä ne kaikki Tarjat ja Kirjekotiin ja Kielletyt tunteet ja kaikki tällaiset, niin kyllä sieltä pitää tulla ne. Koska se on, porukat aina tulee niitä kuuntelemaan ja kai se on sitten sitä, mitä tarvii olla. Päivällä on paljon puhuttu siitä täällä, että musiikki tuottaa niin monenlaisia muistoja, niin se on varmaan varsinkin tänä aikana erittäin mukava nähdä, että siellä ollaan nauttimassa siitä musiikista ja ollaan ihan täysin siemauksin unohdettu ne arkiasiat ja ollaan vaan siinä hetkessä. Näinhän se on ja näinhän se pitää olla niin kuin musiikin kanssa, niin sanotaanko näin, että semmoinen turha kursailu, arkipäivän elämä on muutenkin niin harmaata, että se on mukava, kun järjestetään tällaisia asioita ja ihmiset tanssii ja kuuntelee ja elää mukana. Se on musiikin tehtävä. Musiikki pitää olla viihdyttävää silloin, kun ihmiset kokoontuu keskenään ja kuuntelee ja tanssii. Minkälaisia muistoja aiemmilta Kiuruveden iskelmäviikon keikoilta on jäänyt? Onko se silloinkin ollut hyvä meininki? On ollut joka kerta tosi hyvä meininki ja on ilma suosinut ja sitten taas porukkaa on ollut ihan hirveästi, että varmaan tuhansia, 4-5 000 on ollut tuolla teltassa. Että muistan eräänkin kerran, niin tuosta lavan etuosasta ihan taakse ja ulkopuolelle kaikki oli ihan täyttä. Se on hyvä Suomen kesän sään huomioida, että teltassa on iso katto ja iso tila, ettei tarvitse pelätä. Jos vähän ropsauttaa, niin kuin tässä on edellisenäkin iltana vettä ropissun maahan, niin siellä se vaan nostaa tunnelmaa. Näinpä, joo. Säälle ei voida mitään. Musiikille voidaan, mutta säälle ei voida mitään. Ja tietysti toivotaan, että porukkaa tulee paljon, koska nämä on aika isot rehmeet, kun näitä tehdään. Se vaatii ison järjestelytoimikunnan ja kaikki näin, ja järjestysmiehet, ja sitten tietysti isot teltat ja kaikki äänentoistot ja muuta. Ja toivotaan, että jengiä tulee
tuhat määrin. Miten kesä jatkuu tästä eteenpäin? Vieläkö festareita ja iloista meiningin vientiä riittää? On. Siellä on ihan tanssipaikasta festariin asti. Siellä on tosi paljon, että meillä on vielä tässä kuussa 13 keikkaa. No ensi kuussa tietysti sitten vähän hellittää, koska tavanomaisesti hän on heinäkuu on se kuukausi, milloin ihmiset liikkuu Suomessa. Niin ja tuo kuulostaa, kun katselee eri paikkojen tapahtumapäivityksiä, niin on kyllä joka Niemessä ja Notkossa tänä kesänä kunnostauduttu siihen, että saa järjestää jälleen tapahtumia ja toivotaan, että ihmiset on liikkeelle. Ja kyllä se viesti, mitä on tullut tuolta muualta, niin kertoo juuri sitä, että liikkeelle on lähdetty. Näin on joo, ja sen näkee tuolla liikenteessä etupäässä, niin porukat ajaa kyllä. Siellä on aika pitkiä jonoja ja kaikkia näitä näkee, että porukat on liikenteessä. Ja aina enemmän vielä sitten viikonloppuun asti, niin kiihtyy vielä se tahti tuolla tielläkin. Ollaan maltilla liikenteessä ja intomielin sitten keikoilla, niin siinä on hyvä tasapaino. Näin on joo, ja pitää muistaa, että silloin kun ollaan yleisellä tiellä, niin katsotaan ne ohituspaikat ja ajetaan nopeusrajoitusten mukaan ja kunnolla ja ilman viinaa. Nyt on valistukset ja muut kunnossa. Tästä on hyvä lähteä odottamaan illan keikkaa. Kiitos Kake ja hyvää kesää. Kiitos paljon.